No niin, päivää. Tänään meillä onkin levyarvostelu sitten näin erikseen. Mä nyt laitan nämä kuulokkeet tähän päähän ja tällä, että mä kuuntelen sitten tossa, kun mä noita biisejä tässä nyt arvostelen. Kun mulla on niin saatanasti arkistoa tuolla päässä musiikin kanssa, niin mulla on silleen hiukan vaikeana pysyä noissa niinku biisien nimissä periaatteessa mukana. Et hei, että otetaan nyt tästä tää yksi biisi. Ja sit mä oon silleen, okei, että silleen, joo tää biisi. Kyllä mä niinku, sit kun mä kuulen sen, niin kyllä mä sit tiedän mikä se biisi on. Mutta mulla on rupenut niinku muistipätkimään niinku musiikin kanssa aika paljon, mutta se on kun on tutustunut hirveästi uuteen musiikkiin niinku yhtäkkiä. Ja sit pitäis muistaa kaikki ne biisit, mitä sä oot kuunnellut, niin ei se oikein käy. Kuitenkin siis Dream Theater ja Images and Words on arvostelussa tämä levy. Tiedän näkyykö se niin hyvin tuolta silleen, mutta tosta nyt pitäisi näkyä. Siis tää on aivan helvetin loistava levy, siis tää on vuodelta 1992 tullut. Tää on oikeastaan Dream Theaterin missin niinku menestynein, niinku näin mainostetuin albumi, sanotaan näin, commercially success albumi. Ja tässä on 8 biisiä. Yksikään ei ole paskabiisi, mä voin sen luvata. Tää Dream Theater on tämmönen bändi, että tätä ei kuulu kuunnella autossa niin kuin jotain AC/DC:tä, mikä on silleen suht yksinkertaista, että mä en nyt yleistä mitään vaan. Jotenkin mulla löytyy itsekin paljon AC/DC:tä, mä oon kova AC/DC-fani, en mä silleen mitenkään sano, että se on yksinkertaista musiikkia silleen, mutta kyllä te varmaan ymmärrätte te, jotka musiikkia kuuntelette, mitä mä tarkoitan, että Dream Theaterissa on niinku synttejä, on eri instrumentteja, niinku ihan helvetisti erilaista soundia ja kaikkea tämmöistä, että tähän niinku pitää periaatteessa niinku mun mielestä himassa niinku stereoista paukuttaa tai kuulokkeista kuunnella. Tää on vähän semmonen bändi, että ei tätä oikein autossa kannata kuunnella. Tää voi kuulostaa aika paskalta jossain autossa. Mutta tää on vähän samanlainen kuin Queensryche, mutta mä suosittelen Tuomas Aho ainakin sulle kuuntelemaan tämän levyn Dream Theater, Images and Words. Tää on oikeesti tosi niinku melodinen, mutta samalla niinku semmoista, no siinä ajassa varmaan kutsuttiin metalliksi, mutta mä nyt sanon, että tää on niinku rockin ja metallin välistä musiikkia. Eikä tää oikeastaan, tässä ei ole sellaista niinku mitään rääkymistä ja huutoa ja semmoista ylikarheutta tai semmoista kunnon raskasta meininkiä, vaan tää on oikeesti niinku sieltä välimaastosta ja tää on tosi melodista. Tää on niinku tosi hyvin suunniteltu tää albumi. Tää on aivan helvetin loistava. Niinku kun mä kuulin tän ekaa kertaa, niin mä olin silleen, että mitä vittua, että tää on saatana hyvä. Että tää menee vähän sama niinku, mun mielestä kategoriaan vähän niinku Queensrychen kanssa, mutta tää levy kuitenkin on niinku tosi melodinen, että Queensryche nyt ei hirveästi niin melodista ole kuin tämä. Mutta muutoinhan tää Dream Theater, tää bändi, niin on aika mun mielestä, no niillä on aina ollut vähän melodista musiikkia, mutta ei ehkä näin kuitenkaan, miten tässä levyssä. Mutta tää on oikeesti tosi hieno levy, niin tää on todellakin tosi hyvin kirjoitettu ja sanotukset on tosi hyviä. Ja tää on aika legendaarinen laulaja tää nyt kuka onkaan. Onko se John Petrucci? En ole varma. Taitaa olla John Petrucci. Tuli semmosesta bändistä kuin The Winter Rose, kanadalainen glam metal bändi. Siitä se tuli se John Petrucci vissiin joskus tähän bändiin. Niillä oli aiempi laulaja. Tää on siis niiden toka levy. Tää on vuodelta 1992. Tässä on nyt tää biisi Pull Me Under. Mä oon kyllä kuullut tän ja mä tiedän tän biisin, mutta mä nyt laitan sen vaan silleen soimaan, niin mä saan sen koko kokonaisuuden muistin, että minkälainen niinku biisi se on. Niin silleen. Joo, tää on tää biisi. Siis tämähän on 8 minuuttia pitkä kappale, tää Pull Me Under, ja tää on oikeastaan niinku soinut radiossakin, niinku tää on ollut hittibiisi tää Pull Me Under, mutta tää on ihan perkelen hieno. Tässä on niinku akustista ja sitten niinku semmoista raskasta metallia, semmoista tosi melodista ja niinku synteillä soitettua niinku melodiaa. Ja mähän itse tykkään, kun on syntikat niinku rockissa kautta metallissa, että jos on niinku syntit, niin mä yleensä tykkään. Mun mielestä syntit niinku todellakin sopii rock- ja metallimusiikkiin. Se on niinku mun oma mielipide. Mä en nyt mitenkään yleistä tässä mitään, että nämä on kaikki mun omia mielipiteitä. Että ajatellaan, että mä oon joku vitun kriitikko, joka kritisoi yleisesti kaikkea.
Joo, Pull Me Under, ensimmäinen biisi. Kannattaa kyllä oikeasti teidän kaikkien, jotka tykkäätte edes vähän rockista ja metallista, niin kuunnella oikeasti tai Dream Theaterin Images and Words. Tämähän on niinku, oliko se progressiivisen metallin niinku tämmönen albumi, joka kaikki pitää kuunnella, jotka tykkää vähänkään progressiivisesta. Että tää on vähän niinku se, niinku, voiko sen sanoa niinku iso isä periaatteessa silleen. Niinku, että kaikki tietää, että ne kaikkien kuuluu niinku kuunnella tämä. Mut joo, Pull Me Under, tää on 8 minsaa pitkä biisi. Että tää on tosi semmonen paljon, tää muuttuu tosi paljon tää biisi. Tää ei oo sellainen tosi yksinkertainen, että tää on todellakin aika helvetin monipuolinen biisi ja sanotukset on tosi niinku vahvat ja tää on niinku 5/5. No mulla on oikeastaan no jos mä sanon nyt suoraan, niin kun mä käytän Windows Media Playeria, kun mä kopioin kaikki mun levyt, mulla on kaikki musiikit siellä ja tälleen, niin mä kuuntelen sieltä mun musiikit, niin tässä levyssä 8 biisiä, 1 biisi on saanut 4 tähteä, loput on saanut 5. Ja mä en helposti anna 5 tähteä, oikeesti. Mulla on tosi vaikea antaa 5 tähteä millekään niin kuin musiikille nykyään. Mä oon aika silleen tarkka nykyään, että mulla on tosi paljon biisejä, mitkä on saanut vain 4 tähteä ja 3 tähteä Media Playerissa ja mulla on ihan perkeleesti musiikkia, siis ihan omistettu. Mulla on varmaan joku 200 levyä tuolla hyllyssä, niin että tää on niinku melkein koko levy sai 5/5, että 1 biisi oli 4/5 oli 1 biisi jo. Jatketaan seuraavaan biisiin, Another Day. Joo, tää oli vähän tämmönen löysempi aluksi, mun mielestä tää sit lähti käyntiin vähän enemmän. Tää oli tosi niinku oikeesti kaunis kappale ja tosi hyvin kirjoitettu taas. Melodinen kappale ja semmonen vähän löysempi. Mut tääkin menee tosi hienosti. Niinku tulee kylmät väreet, kun kuuntelee tätä niinku levyä. Että tää on niin hyvä levy. Ja oikeesti mulle ei hirveästi tuu kylmiä väreitä nykyään helposti. Mutta tästä niinku levystä mulla tulee todellakin kylmät väreet. Semmoset hyvät kylmät väreet. Näytetään nyt tätä takakanttakin tässä välissä. Tämmönen takakansi. En tiedä miten se nyt tonne ottaa sen, mutta tää on siis mun omasta kokoelmasta, että nyt kun mä näitä levyarvosteluita teen, niin mä teen ne ihan mun omasta kokoelmasta, että tossa nyt riittää aika paljon levyjä. Mut joo, Another Day on vähän semmonen löysempi, kaunis biisi, tosi hyvä. Sitten mennään seuraavaan, Take the Time. Tää on vähän semmonen menevämpi biisi, mutta tässäkin on semmoista melodia tosi paljon. Tääkin kappale on tosi hyvä. Mut en mä silleen niinku jaksa hirveästi uppoutua näihin kappaleihin, kun nää on jokainen ottaa nää eri tavalla, kun nää on niin monipuolisia, että silleen, miettikää nyt, jos te ruvette AC/DC:n levyä arvostelemaan jokaista biisiä, niin ainoat mitä te voitte periaatteessa sanoa erilaiseksi niissä on periaatteessa sanotukset ja tälleen. No totta kai biisit on eri, mutta se on kumminkin sitä blues hard rockia ja tälleen, mutta kun tässä on ihan kaikkea sekoitettuna. Ja mä en tiedä, toivottavasti nää ei kuulu sinne mikkiin nää soundit täältä. Mä laitan vähän hiljaisemmaksi, jos ne vaikka kuuluisikin. No nyt ne ei varmaan kuulu. Mut joo, Take the Time. Taas 8 minuuttia pitkä biisi. Tää on tosi monipuolinen biisi ja tosi hieno kappale taas. Mä tykkään tästä Dream Theaterista siinä, että bassot kuuluu tosi hyvin, kitarat kuuluu hyvin, äänet kuuluu hyvin, rummut kuuluu tosi hyvin, että kaikki on balansoitu tosi hyväksi. Et sä harvoin löydät hyvää periaatteessa albumia, missä kuuluu kaikki. Et yleensä se basso on tosi hiljaisella tai sitten kitarat nyt aina kuuluu, mutta sillä, että laulajan ääni voi olla vähän hiljainen. Niin. Tai sitten kaikki muut instrumentit, esimerkiksi syntit kuuluu tosi huonosti. Että esimerkiksi joissain bändeissä aina kun kuuntelee synttejä, niin se joudut oikeasti tälleen kuuntelemaan. Ja sillä, että joo, siellä se syntti menee, nyt mä kuuntelen sitä. Niin, että ei tää ole semmoista, vaan sä kuulet oikeasti ihan kaiken tässä, mikä on tosi hyvin. Joo, mutta tää on Take the Time. Nää on oikeasti helvetin hyviä. Ja Surrounded, joo, tää on 4. biisi, tää Surrounded. Tää on kans tämmönen kaunis, mutta nää on kaikki tämmöiset, nämä biisit tässä on niin mahtavia, niin hienoja ja niin kauniita. Mä nyt ajattelin vaan ottaa tän levyn tälleen, kun mun oma musiikkimaku, mistä se on kaikki lähtenyt, on ollut
80-luvun niinku hard rockia, niinku metallia, glam metalli varsinkin. Glam metal on ollut niinku iso osa mun elämää niinku, teininä. Et sitä mä kuuntelin. Mä olin itekin parissa bändissä soittamassa ja laulamassa. Niin siitä se sitten on jotenkin lähtenyt sitten se glam metal homma. Mut mulla tuli sitten myöhemmin niinku 20-vuotiaana vasta oikeastaan. Mulla tuli kaikki muu niinku, sanotaan 18-vuotiaana tuli kaikki muut nää genret rupi iskemään. Vaikka niitä jo tuli, siis teininäkin tuli ihan vaan kaikkea eri genrejä, mutta vaikka 18-vuotiaan jälkeen alkoi niinku kiinnostaa ihan kaikki rock- ja metalligenret. Niin sit just tuli kaikki näitä bändejä vastaan. Et mä oon tosi myöhään tutustunut näihin tämmöisiin bändeihin, niinku Dream Theater ja Queen's Rise, ja näistä on niinku tullut mun yhtiä niinku lempibändejä nykypäivänä. Et niinku näitä mä todellakin mieluiten kuuntelen. Mut joo, tää Surrounded on taas tämmönen vähän hidas kappale ja tämmönen hieno, mut sekin lähtee käyntiin. Et nää on kaikki semmosia vähän hitaita, mut semmosia hienoja. Sitten tässä on tää Metropolis Part 1. Ja tää biisi on 9 minuuttia pitkä. Et jos mietit, että tässä on tosi vähän biisejä tässä levyllä, 8 biisiä, niin ne on niinku, jotkut kappaleet on tosi pitkiä. Et ne vähän kompensoi sen, että tässä olisi 14 biisiä tai jotain semmoista. Metropolis Part 1, tää on vähän semmonen mysteerinen biisi. Tää on kans semmonen, että se vaihtuu koko ajan tää kappale. Tässä tulee koko ajan niinku jänniä kohtia. Tässä saa semmosia kunnon wow-fiiliksiä, että wow, että onpa niinku oikeesti hieno biisi. Joo, voi kuulostaa yksitoikkoiselta, kun mä sanon, että kaikki on hienoja biisejä, mutta kun se todellakin on niin, että nämä kaikki on hienoja. Että tääkin on tämmöstä, tässä on tämmöstä, niin, melodiaa ja semmoista karheutta, että joo, ei saatana, siis tää on vaan niin hyvä levy. Ja mä kuuntelin oikeesti tosi myöhään. Tässä on tää Under a Glass Moon, 6. biisi. Tää oli vissiin se biisi, mikä sai multa 4 tähteä. Tää ei sano ihan täyttä 5. Mun mielestä tää menee vähän semmoseen, en mä tiedä, mun mielestä tää oli vaan vähän tylsä. Tietenkin tää on mun oma mielipide, mut silti tää sai 4 tähteä. Tää on hyvä biisi oikeesti, mutta tää on tylsempi kuin mun mielestä kaikki muut. Pakkohan levyllä yksi edes vähän huonompi biisi olla. Mä en osaa sanoa, onks yhtään levyä, millä mä oon antanut ihan täydet 5. Se voi olla, että Def Leppardin Hysteria-levy on saanut täydet 5 tähteä multa. Se voi olla. Mulla ei oo sitä levyä. Mulla oli se joskus, mulla ei oo sitä enää. Mun pitäisi ostaa se uudestaan. Niin sille mä ehkä annoin 5/5 koko levylle. Se voi olla, että yksi levy. Se voi olla ehkä ainoita levyitä, millä mä oon antanut täydet 5. Joo, mutta tää Under the Glass Moonkin se on vähän rankempi ja menevämpi biisi. Mutta tosi hyvä silti, todellakin. Okei, seuraava biisi, no se on vaan 2 minuuttia pitkä. Sen nimi on Wait for Sleep. Ja tässä on niinku pienoa. Ja niinku, tää on kans tämmönen kaunis edesbiisi, mutta tää on vaan tämmönen vähän välibiisi 6 ja 8 välillä. Että tää on vähän semmonen lyhyt, 2 minuuttia vaan pitkä. Joo. Tässä on hyvät sanotukset ja niinku tälleen, mutta mennään suoraan 8. Learning to Live. Tää on 11 minuuttia pitkä biisi, tää viikabiisi. Ja tää on oikeesti tosi hyvä kans. Tää on kunnon mashup-biisi. Tässä on niinku aivan kaikkea tässä biisissä mun mielestä. Niinku hidasta ja raskasta ja menevää ja fiilistelyä, rockia ja niinku ihan kaikkea. Että tän levyn on alkuperäisesti julkaissut Atco, joka nyt on aika paljon julkaissut levyjä muutenkin. Atco Records, Division of Atlantic Recording Corporation. Eli siis tää on joku tytäryhtiö Atlantic Records, sillä Atlantichan on julkaissut muun muassa Led Zeppelinia ja mitäs muuta Atlantic. No paljon kasaribändejä niin näitä levyjä on kanssa julkaissut. Mennäänpäs nyt tässä pikaspiisistä tänne vähän cover-arttiin. Tässä toisella puolella on vaan niinku sanotuksia tälleen, että ne nyt ei ole mitenkään silleen, että jos haluaa nyt sanotuksia lukea, niin siinä, mutta tässä nyt lähtee niinku tämmönen, mä nyt tiedän, vuonna 1992 nyt oli jonkun tyylistä, kai siinä oli vähän viitteitä vielä 80-luvulle tietenkin. Aha, Ibanez-logo tuolla, varmaan käyttänyt Ibanez-kitaroita, voin veikata. Mut joo, tommonen sitten. Images and Words. Todellakin suosittelen kuuntelemaan. Ja tämähän on nyt sitten
Eikö tää ole jenkkiläinen bändi? Vissiin. On. Joo, mä annan tälle levylle niinku, no koska tässä on nyt vaan yksi biisi, jollekin mä annan 4 tähteä ja mun kaikille muille 5 periaatteessa, niin tällä ehkä mä annan 2 biisille 4. Tuo Learning to Live on kans tommonen 2 minuuttia pitkä niinku biisi ja se on tommonen välimaastokappale mun mielestä, mut mun mielestä se on tosi hyvä semmonen. Sillekin mä haluaisin antaa 4, mutta kun se on niin hieno, niin mä haluaisin antaa 5. Niin jos mä nyt annan semmonen sanotaan 4,7 tähteä tälle levylle 5. Niin tää on kyllä niinku loistava levy. Mä todellakin suosittelen kuuntelemaan tän. Ainakin sinä Tuomas Aho oikeasti kuuntele tää levy. Jos sä siitä Queen's Riceista välitit vähäkään, niin tämä oikeesti. Joo, siis tosta nyt mä oon varmaan pari kertaa maininnut toi Tuomas Aho. Tuomas Ahohan on niin Kalma Kolmiosta yksi herrasmies ja sillä on oma kanava YouTubessa. Tosi hyvä kanava, niin kuin arvostelee musiikkia ja puhuu kaikkea random paskaa. Siis niin kuin oikeastaan se on oikeasti hyvä kanava. Siis kannattaa tilata Tuomas Ahon kanava. Ja miksei Kalma Kolmiokin. Kalma Kolmiosta tulee hyviä videoita ja tulee enimmäkseen kalastusta. Tosi rentoa video, mutta tilatkaa oikeasti Tuomas Aho, semmonen kanava. Se löytyy oikeastaan Kalma Kolmio ja Tuomas Ahon kanava löytyy Juopuneiden Maakrapujen kanavaehdotuksista, että mä oon laittanut ne sinne. Et ne on oikeasti tosi hyviä. Tekee videoita ja tekee hyviä videoita oikeasti. Rentoja jäbiä ne on. Joo. Sieltä katsoo jotain levyarvostelua sitten Tuomas Ahon kanavalta, jos kiinnostaa. Mulla tulee aina välillä näitä levyarvosteluita ja me voidaan oikeastaan tehdä Teemunkin kanssa näitä levyarvosteluita. Me kuunnellaan sitä yhdessä Savonlinnassa ja sitten me arvostellaan se levy. Mä veikkaan, että sieltä sitten tulee enemmän semmoista pirate metal meininkiä, mutta ja ehkä jotain muut metallia. Sitten voi olla jotain elektronista musiikkia, kun Teemu tykkää kuunnella elektronista. Uskokaa tai älkää, niin kyllä mäkin sitä kuuntelen, mutta en yhtä paljon kuin Teemu kuitenkaan. Mutta yhdessä vaiheessa mä kuuntelin ihan perkeleesti niin kuin kaikkea synttimusiikkia, space-synttiä ja dark-synttiä ja no kaikkea synttimusiikkia, mitä nyt on. Joo, tää oli ihan saatana hyvä levy. Ja oikeastaan mä kuuntelen tätä kuukausittain, jonkun biisi tai sitten mä kuuntelen koko levyn. Että on sen verran hyvä levy. Että kun tän kuuntelee, niin alkaa tekee mieli kuunnella niin kuin muutakin. Että jos te tykkäätte sitten tästä Dream Theaterin Images and Words -levystä, niin suosittelen kuuntelemaan seuraava levy Awaken, onko se 94, ja sitten se eka levy, mä en nyt muista sen nimeä, mutta siinä on eri laulaja ja se on vuodelta 89 ja se on niiden ensimmäinen levy. Sekin on hyvä mun mielestä, vaikka se on aika erikoinen silleen, mutta joo, tämän mä ainakin niin todellakin suosittelen kuuntelemaan, että vaikka te ette ehkä oo silleen hirveän kiinnostuneita rockista ja metallista, mä toisaalta suosittelen niin kuuntella tän, että tää on tosi tommonen fiilistely ja hieno albumi. Että niin mä veikkaan, että jokainen ihminen arvostaa tätä jollain tavalla. Että tää on semmonen levy, että on helppo alkaa tykkää siitä silleen. Joo. Ja se on vähän paskaa, kun mulla ei mitään kamerajalustaa. Että mulla on nytkin niinku kasa levyjä tossa. Ja sit toi kamera on siinä päällä. Joo. Et huhhuh. Laittakaa mulle vaikka albumi tai bändisuosituksia. Niin kuin joku bändi ja joku albumisuositus. Ja tälleen ja jotain niinku rockista ja metallista mieluiten tietenkin, että jos te nyt rupeatte laittaa mulle jotain räppiä ja poppia nykypäivästä, niin mä voin suoraan sanoa, että mä en hirveän mielellään sitä lähde niinku arvostelemaan ja kuuntelemaan, että mun mielestä niinku nykyajan popissa ja räpissä on niin hirveästi silleen, että niinku muut tekee sun kappaleet ja kirjoittaa ne. No joskus yleensä kyllä artistit niinku kirjoittaa niinku sanotukset, mutta kaikki muu tekee kaiken muun. Niin siinä on vähän vaikea lähteä niinku silleen kertomaan, että joo silleen, kyllä te varmaan tajutte mitä mä tarkoitan. Ja hirveästi on tietokonetta käytetty ja autotune ja mä en pysty kuuntelemaan hirveästi nykypäivän musiikkia niinku popissa ja rapissa. Semmoista tiedätkö mitä soi radiossa Energyllä, niin semmoista mä en hirveästi pysty enää kuuntelemaan. Että kyllä mä dubsteppia pystyn kuuntelemaan ja drum and bassia ja tämmöistä semmoista, mutta laittakaa jotain arvostelua. Muistakaa, nämä on nyt mun mielipiteitä, mä en yleistä mitenkään. Että
Joo, että mieluummin jos laitatte rockista ja metallista, niin silloin me ihan ilomielin lähden arvostelemaan. Ja sitten jos mun hyllyltä löytyy, niin silloin varsinkin, että mun hyllyltä nyt löytyy aika paljon kuitenkin näitä albumeita ja bändejä. Ja voitte laittaa ihan bändisuosituksiakin, niin mä voin jonkun levyn arvostella jostain bändistä. Mutta olisi jo tosi jees, jos te laittaisitte jotain. Et sitten jos te haluatte vaikka jotain 90-luvun räppiä laittaa, niin siitä vaan, sitäkin mä kuuntelen. Teknoa, siinähän laitatte. Ja dubsteppia, drum and bassia, siinähän laitatte. Klassista, siinähän laitatte. Reggaetä, siinähän laitatte. Classic rockia, ihan sama. Oikeesti, mä oon ihan niinku 50-luvusta tähän päivään asti, niin kuuntelen musiikkia ihan laidasta laitaan. Paitsi sitä nykypäivän radiomusiikkia, niin sitä mä en oikein kuuntele. Mutta eniten metallia ja rockia kuuntelen kuitenkin. Mutta joo, mä voisin kääntää oikeastaan tän kameran, tän ruudun tänne, voisin katsoa. No nyt mä näen miltä tää näyttää. 21 minuuttia, onpas siinä ollut pitkä levyarvostelu. Mä oon muutenkin hypöttänyt tässä kaikkea paskaa ja perkele sieltä loppuu akkukin kohta. Okei, no mutta tähän on hyvä lopettaa. Joo, 4.7/5 tälle levylle. Todellakin kuunnelkaa Dream Theater, Images and Words. Tämä levy tässä.